Ai moikka! Mä joudun tuvun kellariin, kun mä en tilannut se kanavaa. Mutta joo. Kiitos suosittelajasta. Mulla on semmonen spessu, että mulla on 10 tapaa eliminoida villageria ja jokaisessa mä eliminoin ainakin 10 villageria. Että nauttikaa videosta. No niin, täällä ollaan. Kiitos tosi paljon 100 tilaajasta. Mä en ikinä olisi uskonut, mä saan ne joskus. Silti mä sain. Kiitos tosi paljon. Mä tein eilen semmosen postauksen, missä mä kysyin jotain ideoita. Niin mä sain 1 kommentin sinne. Ja kissaspessu. Mä teen sen nyt silleen, että mä luon kissoja ja kesytän ne kaikki. Yeah! Niin, nyt mulla on muutama kissa. Että näiden kanssa sitten voi olla rauhassa. Ja 10 tapaa eliminoida villageri. Ensimmäisenä meillä on ihan perus toi miekka. Mä teen nyt, elikkä kuten tuossa alussa mä tein 10 tapaa ja jokaisen 10 villageria. Ensiksi miekka. No, eka villageri. No niin, tos pitäis ainakin olla 10. Antakaa mun avata tää chesti yli. Älä. No niin, seuraavaksi mulla on tämmönen villageri-tiimi. Hyvät pojat kädessä. Ensiksi pistää tän. Istu sinne. Villager. Ja mulla tuoli jo yksi alasin. Vedetään vivusta. Se kuolee. Ja. Niin, mä pistin ton ainakin 10 villageria. Noin. Seuraavaksi ihan peruslaava. Istukaa vaikka, alkaa tarvitse. Noin. Elikkä mulla pistän tänne vaan villagerista tässä päivä. Mä pistän tänne vaan villagerin ja sitten vaan lattialukot sen alta. Heti pulaavaa. Joo. Pistetään tonne nyt 9 villageria. Noin. Mikäs teki nyt sinne? Mä olin pelannut sitten. Jotain tapahtunut. Puvuttaminen. Tää on vähän niinku toi
tässä vaan tuolla alaspäin. Sitten pistää tän yksi villageri ja avataan luukussa alta. Nonni. Anteeksi tän veden tulla tänne. Pistää sinne se villageria. Ja nyt siellä on joku 10 villageria. Noin. Sitten vaan seuraavaa. Ja seuraavaksi on, että me räjäytetään villagereja. Teidän kannattaisi nyt mennä pois edestä tästä, ettei halua kuolla. No istukaa siinä. Me pistetään ton villagerin sisällä TNT ja sitten räjäytetään sen. Älä kato mua noin! Noin, nyt tuolla on pitäis ainakin olla 9 villageria. Ja me sytytetään tää TNT ja kaikki räjähtää. Joo. Seuraavaksi tämmönen zombi-juttu. Zombi aika jääkispaunannut. Pistetään villageri. Ja syökkää ton villageri kimppuun. Välimeemi. No niin, nyt se on kuollut. 9 villageria. 10. Avataan tää puolella. Seuraavaksi tämmönen sora. Pistän tonne kyläläisen. Se on kuusinna. Tästä on myöskin kolmesta suoraan. No niin. Siellä on 9 villageria, pistää soraa. Noin puoli. Seuraavaksi tiputetaan voidia. Pistä tohon kyläläisen ja ota luukun tästä auki. Se tippuu voidia. Joo, se katos. Ja sit taitaan 9 villageria. Joo, nyt sä pitäis olla 9 villageria. Avataan lattialuku alta. Ja ne tippuu ton voidia. Sitten me poltetaan. Pistän tohon yhden villagerin, se sitten tulee. Nyt lisätään vaan 9 lisää. Siinä nyt ainakin oli 9. Tiedetään ne kuolleen. Ja sit se viimeinen, mitä mä ainakin oon odottanut. Pistää tänne sit. Mä pistän tänne jonkun verran toi villagereja ja sitten lähtee tonne kun painan nappia. No niin, nyt noi alkaa kuolee tuolla, niin eiköhän tää oo tarpeeksi.
Painetaan nopea tästä napista. No TNT syttyy. Ja noi lähtee lentoon. Wow. Moi, se on mä taas täällä. Tai toivottavasti tykkäsitte videosta ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Kertokaa mulle jotain ideoita, mitä mä teen sitten, kun mä saan 250 tilaajaa vaikka sitten. Mutta, joo. Task video on listen Minecraft in Palmaja.